Tässä videossa näytän, kuinka Start CRM-ratkaisussa kaikki asiakastiedot ovat keskitetysti samassa paikassa ja kuinka niitä voidaan päivittää. Aloitetaan siirtymällä CRM-välilehdelle, johon avautuu yritysrekisteri. Täällä voimme etsiä yrityksiä esimerkiksi yritysten tyypin tai vaikkapa toimialan mukaan. Seuraavaksi etsimme asiakkaan nimellä. Valitsemme asiakkaan tarkasteltavaksi ja avautuvalta etusivulta näemme myös muiden käyttäjien tätä asiakasta koskevat viimeisimmät toimenpiteet. Ja yritysvälilehdestä on helppoa muokata asiakkaan tietoja ja esimerkiksi lisätä laskutusosoite. Lisätty laskutusosoite tulee automaattisesti laskuille. Täältä näemme myös asiakkaaseen liittyvät kontaktit ja dokumentit. Seuraavaksi tallennamme tekemämme muutokset ja myyntivälilehdestä näemme aktiviteetit ja lähetetyt laskut. Ja käyttämällä pikamuokkausta voimme esimerkiksi muuttaa aktiviteetin tilaa. Lisäksi laajemmassa Expert CRM-versiossa on käytettävissä myös uusasiakashankintaan liittyvät myyntimahdollisuudet ja tarjoukset.